Arvoisat osaalaiset, osaan rehtorina minulla on ilo tervehtiä tässä kesän kynnyksellä. Meillä on takana kaksi koronakevättä, joten luon nyt katsauksen, miten osa on selvinnyt näistä keväistä. Kevään 2021 yhteishaussa osaan vetovoima parani. Näin kävi ammatillisen koulutuksen osalta koko maassa. Ne, jotka ovat jo valinneet ammatillisen koulutuksen, voivat onnitella itseään työpaikasta. Suomessa on jo nyt monilla aloilla pulaa työntekijöistä. Eläköitymiset ja Pohjois-Suomen suuret investoinnit pitävät entisestään huolen siitä, että uusia työntekijöitä tarvitaan. On kuitenkin selvää, ettei tutkintoon päästä ilman opiskelijan täsmällistä vastuullisuutta. Työnantajat arvostavat hyvän ammattitaidon lisäksi hyvää ja joustavaa asennetta. Etelän mediassa on jälleen arvosteltu ammatillisen koulutuksen laatua ja vaikuttavuutta. Kovin objektiiviseen tulokseen vaikuttaa olevan vaikea päästä. Meillä osaossa opiskelijat antoivat vuonna 2020 koulutuksen laadusta arvosana 4,27 arviointiasteikon ollessa ykkösestä viitoseen. Huolimatta koronavuodesta eroamiset hieman vähenivät. Opintoajat valitettavasti pitkittyivät etäopetuksesta johtuen. Onneksi olemme jälleen saaneet olla lähiopetuksessa. Sekä lähi- että etäopetus ovat sujuneet koronan aikana varsin hyvin, paikoitellen jopa erinomaisesti. Järjestimme myös taiteakisat ja osa valittiin vuoden urheiluoppilaitokseksi. Tästä kuuluu iso kiitos koko osaon henkilöstölle, joka on osoittanut vastuullisuutta, luovuutta ja rohkeutta arvojemme mukaisesti. Hyvät osaolaiset, eräs osaon opiskelija matkaa päivittäin useammalla bussilla Kiimingistä Kempeleeseen ja takaisin omiin opintoihinsa. Hän on ollut innoissaan ammatillisesta koulutuksesta, pitkä matka ei ole ollut este. Olkaamme kuin hän. Tällaista pitkäjänteistä sitoutumista tarvitsemme laajemminkin yhteiskuntaamme. Tämä opiskelija on matkalla ammatilliseen tutkintoon ja työpaikkaan. Arvoisat tänä keväänä tutkintoon valmistuvat opiskelijat, paljon onnea tutkinnosta. Ja kaikille meille koronavapaata ja lämmintä kesää. Kiitos. Osa on. Kaikki on mahdollista.